Nytpä tässä ratio on tuossa koekuuntelussa ollut. Siinä on väliaikaisesti nyt uusi EPF. Tai käytettiin, mutta parempi kuin tuonne EPF 89 tämä välitaajuusputki. Ja voimakkuutta tuntuu riittävän. Ja samoin vastaanotolle herkkyyttä, että siihen pitää uusi putki laittaa niinku tilakseen. Semmoisen jutun tässä huomasin sitten, kun liikuttelin tätä, että niin ruoka-asiantuntija Satu tässä on joku ruoka on parasta maailmassa, Satu Nokkonen. Katkos. No, suomalainen ruoka on yleensä ihan vastuullisesti tuotettua ja meillä on täällä tai huono kontakti. Tietysti eduksi meille siinä mielessä, että esimerkiksi torjunta-aineita tarvii suomalaisessa ruoassa käyttää paljon vähemmän kuin jossakin on huono kontakti, kun muuttuu tuo iäinen voimakkuus painelloo tuot. Ja toinen juttu, mikä pitää katsoa vielä, niin tarkistaa tämän pääteputken lepovirrat uudemman kerran ja sitten myöskin se hilakonkka siinä, että onko siinä mahdollisesti vuotto, että ei suotta pilattaisi putkeen sen tautta, että se vuottaa hilakonkka ja sen tautta olisi lepovirrat sitten ihan tolokuttomat. Ajatellaanpas se työasento on tämä. Mistä aloittaisi? Katsotaanpa se lepovirta ensin, kun se on ihan helppo tässä. Näkyykö mittari kuvassa? Se oli se katootin vastus. Sitten 7,8 volttia. Vuosien myötä aina helpottuu ja nykyään jo pärjätään sillä saralla ihan hyvin. Me puhutaan tällä hetkellä paljon. Ja 180 ohmia on tuo katootin vastus, niin sitten tekisi 43 milliampeeria. Saattaa olla kyllä pikkasen nyt yläkannassa. Omavaraisia johtuen ehkä tästä meidän itänaapurista, että toisin kuin esimerkiksi Ruotsissa, että siellä muistaakseni on vain 50% omavaraisuus, ja siellähän nyt onkin sitten vähän haasteita, että käsittääkseni siellä nyt sitten ruvetaan. Pikkusen on yläkantissa tuo lepovirta Se on 43 milliampeeria on niin datalehti kertoo, että se triodikykennässä olisi A-luokassa, niin 34-36 milliampeeria olisi semmoinen oikein, eli mahdollisesti ihan se nyt sitten viittaa siihen, että siellä olisi nyt vuotoa tuolla. Onko se mitenkään?
onko se mitattu? Pitäis tän putki irti ja katsottu. Oi, se on kuumahan se on, kun siellä... Kuumahan se on. Kyllähän se tuota niin... Jos se anodijännite 220 volttia on ja 43 milliampeeria menneen, niin se on 9,5 wattia, mitä siinä häviää. Häviää tuommoisen lasiputkeen, niin tuota, kyllähän se vähän kuumana tieten kääpi. Nyt on putki irti. Irti tuota ja... Nyt jos... Nyt ei ole jälleen kerran vieläkään sitä oikeaa kytkentäkaaviota, mutta tästä se tilanne nyt selviää, mikä se tuota suunnilleen on. Elikkä tuota, tuossa on piäteputki. Siinä on hilavastus. Ja sitten tuota niin, on vastus maihin ja sitten tuo konkka, noin pitäisi erottua tuo DC, mikä tullut tieltä edelliseltä vahvistimelta. Niin tuo jos vuottaa, niin silloin tämä anodijännite osin pitäisi syö tänne hilaalle positiivisena jännitteenä, joka aiheuttaa sen, että niin tuon putken virta, läpovirta kasvaa. Nyt kun silloin... Siinä on tuossa tuota, niin 6,8 680 kiloinen vastus on maihin. Ja onko tuo tuota, niin, tuo 1 kiloinen on tuo hilavastus. Teillä on 3,3 volttia. Joka pitäisi kyllä tuota, niin, tuon 600 tää 80 kiloisen vastuksen kautta männä tuota niin männä ihan nollille, elikkä tuota kylläpä siinä tuossa tuota niin vuottoa nyt on ja tuota niin ja sitten kun tuota nyt mittoamaan millään lailla. Suohanko kiennettyä tämä tota sillä lailla. Sittenpä tota ensi ehkä tota niin lepovirrat kohdalla ja tutkitaan sitten tuota ne. Tuossahan ne tuota taattaa olla näkyy nyt oikein hienosti. Elikkä tämä on hienosti ja hienosti. Tuossa on se hila etuvastus. Tuossa on se 680 kiloinen maahi. Ja tuota... Tässä on se konkka. Tuota nyt etäjä piässä mittoamaan ihan. No on se tuokki, on kyllä punottu niinku viimeisen pielle tuo. Juotuskorva ympäri, että tota... Eihän siinä muuta kuin... Kolovi kuumastut ja katsotaan. Irrotetaan tuo konkan. Konkan tuota, niin toinen pie, että tuota sua luotettavasti mitattu.
tuossa. On kyllä hankalasti on punottu nämä. Nämä tänne tuota nuo johot, että niin. Kyllä varmaan tuota niin sen verran hankalasti on, että niin. Eihän nyt olisi tarvinnut edes tinata tuota niin tämmönen. Tinata ennen kuin tuota näkyvät varmasti pysyvän muuten, niin kun on pyöritelty tänne. Onkohan se tuo? Noin. Tänne jää nyt kääntää sinne pyörimmäs. Tuostahan se noin tuota niin. Katsotaanpas tuolla ylösmittarilla ensin, että tuota mitä se näyttää. Elikkä tuota niin. Tuohon noin ja sitten tuohon. Joo. Eipä se kovin hiävi ole tuota ja 34 megaohmia. Näyttää pelkästään jo tämä tuota, ja nyt jos siihen oikee tuota, niin eristysvastusmittari laitetaan isommalle jännitteelle, niin sehän varmaan on vielä huonompi se tulos. 20 nanonen konkka. 20 nanonen on tuo tuota, niin. Juupati juu. Tehdäänpä semmonen juttu nyt väliaikaisesti tuossa, että tuota, tarkistetaan saman tien, että muuttuuko tilanne millä tavalla. Kun laitetaan siihen semmonen ehjä konkka, niin päästään mittaamaan ja toteamaan, että tuota, niin, mikä vaikutus sillä on ihan välittömästi. Ja tuota, tässä on mulla tämmönen ihan uusi ja hyvä konkka, niin tuota, tuotellaanpa se siihen paikalle. Tehdään uudestaan mittaukset.
se mä nykkäs sitä reiästä läpi, kun siinä. Eikä mä nyt vielä. Räkästänpä tämä ihan tällä lailla näin vaan. Ja sitten tuohon. Tuohon se toinen pieni. Ei se nyt voi mennä tarttua okkeni. Ei se tota niin huonoa juotusta sua aikaa. Noin. Laitetaanpas tuota putki paikalleen sitten. Tämäkin se on. On tuota niin alkuperäinen putki. Takkuu putki vuolta 55, tuo on tuo paperina jo palannut siitä. Palannut tuota sen verran. Otetaanpa se paikalleen. Onnistuuko tehdä tuota tämä homma niinku tältä vierin päin? Enää mitään. No siitä tuo teepikin palannut kyllä tuota niin. Ja pallohan se tietenkin, kun sitä vuosikaudet luukutettu. Noin. Noin mä niin tuota niin. Putki paikalleen sinne. Ja eikö vaan pelit soi. Katsotaanpa paljonko se nyt näyttää sitten tuo lepoa. Se ei oo tuota niin antenni paikalla. Tani en mä milloinkaan tätä hetkeä. No niin, nyt katsotaanpa mitä sanoo volttimittari. Volttia. Nyt jos laitetaan uudet arvot tuonne, eli nyt se olisi tuo lepovirta olisi asettunut siihen 32 milliampeeriin, joka on hyvin niin sitten tuossa speksissä, että tai siinä mitä datalehdessä sanotaan, mitä se pitää olla triodikytkennässä A-luokka. Eli ei siinä konkassa tarvi hirveästi sitä vuottoa olla, niin putkikoneessa onkin sitten kaikki toimintapisteet ihan pielessä. Ja tuohan tietenkin aiheuttaa sen, että nyt kun se lepovirta on kasvanut siinä, tai se lepovirta kun kasvaa, niin putkessa häviöt kasvaa. Ja se aiheuttaa sitten sitä eli ihan odottaa.
suhteen lyhenemistä. Tuo on nytten hieno juttu tuo. Ja tuota, nythän se seuraavas pitäisi sitä, mikä tiellä sitten tuota, niin katko. Ympäristöministeriö valmistelee Tiilikkajärven kansallispuiston koon tuplaamista. Mikä tiellä tuota niin? Rautavaaralla sijaitsevaa kansallispuistoa laajennettaisiin noin 4000 hehtaaria. Se on tuo konkka poikina. Nykyisellään Tiilikkajärvi on noin 3500 hehtaarin laajuinen. Hallituksen esitys asiasta on tarkoitus antaa eduskunnalle marraskuussa. Tiilikkajärven kansallispuistossa juhlitaan sen 40-vuotis syntymäpäivää huomenna. Se on yksi 11 kansallispuistosta, jotka perustettiin vuonna 1982. Puisto oli varsinkin viime vuonna hyvin suosittu, kertoo suunnittelija Marko Haapalehto Metsähallituksesta. No, viime vuonna oli noin 25 000 kävijää ja tuota, 2019 ennen näitä tuota, korona-aikoja niin oli noin 16 000 kävijää, että siihen tultiin todella isot viimeiset 2 vuotta oli sitä kasvua ja nyt tänä vuonna näyttää sitä, että ollaan tulossa vähän siihen normaalimpaan suuntaan, eli sinne 2000. Eihän sinä nyt tietenkään mikään rasahtele. Siltä näyttäisi nyt nuo meidän kävijälaskurit tuolla maastossa. Varkauden ja Joensuun välisen valtatie 23 parannustyöt Varkauden ja Varpaisenmäen välillä ovat valmistuneet. Jäljellä on enää pieniä viimeistelytöitä. Onko se tämä potiikka tuota? Urakka käynnistyi alkukeväällä 2021. Valtatieltä on poistettu mäkiä ja vähennetty tasoliittymiä, mikä parantaa liikenteen turvallisuutta ja sujuvuutta. Kunnostustöissä on huomioitu etenkin raskas liikenne. Kattaa olla tuota niin tuo potiikka tuossa jota. Tervon uuden yhtenäiskoulun hinnaksi arvioidaan noin 14-15 tai siis nuo potikan liitännät. Tarkalleen ottaen sanottuna tuota niin. Koulun rakentaminen on tarkoitus aloittaa ensi maaliskuussa ja se otettaisiin käyttöön elokuussa 2024. Tässä nämä. Ensi keskiviikkona vanhempainilta, jossa kerrotaan koulun rakentamisen tilanteesta. Ja kerrotaan vielä ennen säätä, että Spede-elokuvan kuvaukset tuota, niin. Elokuvaa kuvataan Suomessa ja Liettuassa ja se tulee elokuvateatteriin vuoden kuluttua syksyllä. Spede Pasasen pääroolin näyttelee Riku Nieminen, Vesa-Matti Loiria, Aku Sipola, Simo Salmista, Mikko Töyssy ja Eri Kokkosta. Kyllä ne on varmasti nuo potiikan kontaktit tuossa. Ja säännösten mukaan huomisiltaan. Se on niin melkoisen tuota, nihkeä ja kuiva oloinen tuo, että tuota, niin. Alkaen tulee paikka. Siinä on jonkunlainen loudness-kytkentä tässä, kun siinä on tuommoinen väliotto tuota potiikassa. Mä on kyllä ihan kuivan tuntunen tuota. Melko nihkeästi liikkuu, että rasvaa tarvii. Tarvii koneeseen tuota ja varmaan pitää tuo potiikkakin ehkä ottaa irti jopa kokonaan ja katsoa, että onko ne joten niin lintattu tuota niitattu tuohon. Tuohon nuo kytkennät tuota sillä tavalla. Siellä voi olla vähäsen tota niin vuosien varrella tota niin hapettumaa, että voi olla, että joutuu potika irrottamaan ja perusteellisen puhdistuksen tekemään sitten. Tee se nyt pyörii tyhjiä ja tuo nuppikki. Sen verran jääkkä on tuota ja ihan kuiva oloon. On tuota liikutella tämä ne vissi alkaa nyt vasta. Iäinen voimakkuus nuppi. Vasta rinkoisin voimalla, niin tota. Joo, en tiedä mitä nuo muuten nuo hallat tekee. Ehkä nyt tulee makeampia nyt puolukasta. Joo, ne on kai aika sitkeä tapauksia. Voi olla kevää tämän kesän ja syksyn. No niin, lepovirrat tuli kuntoon ja tuota, tiedetään myöskin mitä tehdään. Tehdään tuota niin potiikalle. Potiikalle tuota, että suahan se niinku kuulumaan. Ratio kuulumaan häiriöttömästi.
tässäpä sitä taas itselle hommaa keksittiin näin.